Hyvää iltaa. Television vaaliväittelyt ovat käynnistyneet ja tänään väittelyssä kohtaavat jälleen kaikki presidenttiehdokkaat. Tervetuloa suoraan lähetykseen myös illan päävieraat. Paavo Lipponen, seisooko? Kyllä seisoo. Sauli Niinistö, seisooko? Seisoo varmasti. Yhdyn Paavo Lipposeen. Me olemme siunattu. Kohta tulee. Mikä ettei? Minulla olisi... Rakas Timo, että jos haluat, niin sinun pitäisi nyt näyttää rakoa reilusti. Mä annan mielelläni. Kiitos. Ja apua, Impivaara. Tänään julkaistun mielipidemittauksen suurin voittaja on Paavo Väyrynen. Miten voi itseluottamus tällä hetkellä? Kyllähän se hyvin voi. Ei tämä mielipidemittaus todellista tilannetta kunnollisesti heijasta. Kyllä minun kannatukseni on jo parempi. No niin, Paavo. Tämä edellytykset rakentaa, jotta tulevaisuudessa Euroopassa olisi talouskasvua, niin ne on pakko rakentaa nämä edellytykset ja olen samaa mieltä, että osa siitä on markkinoiden luottamus sille, että pystymme saamaan velkajärjestelyt kuriin. Sen lisäksi, että maanantaina ajattelen on tällaista hallituksen kanssa epämuodosta pääministerin ja muidenkin ministeriöiden kanssa epämuodoisia keskusteluja.